Mikä teki Tuomas Enbuskesta kapitalismin puolesta puhujan? Onko tämä nyt se asia, joka vaatii selityksen? Mikä teki Tuomas Enbuskesta kapitalismin puolesta puhujan? Jos sä olisit ryhtynyt vasemmistolaiseksi, olisit sä joutunut vastaamaan samaan kysymykseen? No siis toihan on, mä oon huomannut sen, ihan hirveän usein joutuu selittämään sitä, että jos on jonkun kanssa Suomessa eri mieltä, ja varmaan muuallakin maailmassa, mutta Suomessa, niin voi olla niinku, siinä on kolme vaihtoehtoa, että joko sä oot tyhmä, joko sä oot hullu, tai sitten sä provosoit. Et mä hirveän usein saan kuulla, että no toi on hauska, kun sä tulet olla niinku tahallas provosoit. Ja mä niinku vaan, mä olin esimerkiksi nuorempana, mä olin aika vasemmistolainen, ja sitten mä aloin lukea kirjoja, luin aika paljon kirjoja, ja niin kuin Mikael sanoi, että käänsin takkia, koska yritin olla mahdollisimman älyllisesti itselleni rehellinen. Ja mä tein sitä koko ajan edelleen. Kyllä mä niin kuin luen vastapuolen kirjoja ja niin kuin tavallaan toivon löytäväni hyviä argumentteja esimerkiksi markkinataloutta vastaan. Mutta kun mä en oikein kuitenkaan sitten löydä niitä. Kun mä tiedän, että mä mietin sitä hirveän usein, mä tiedän, että markkinavirhe toteutuu joillakin aloilla. Mä oon esimerkiksi kovasti miettinyt sitä, että minkä takia asiaohjelmaa ei voida tehdä Suomessa telkkarissa tai radiossa kauheasti. Okei, Maikkari tekee uutisia, Maikkari tekee asiaviihdettä, mutta tietyn tyyppisiä asiaohjelmia ei voida tehdä markkinalogiikalla. Mutta tietysti siinä on myös se mukana, että koska me ei koskaan päästy sitä testaamaan, koska on jo Yle. Että tämmöisiä asioita mä pohdin. En mä ole mikään, niin kuin, että mulla olisi joku uskonto, johon mä yrittäisin joka päivä löytää lisää todisteita, vaan minunkin päinvastoin. Mutta se on kyllä hassua, että sitä joutuu jotenkin niin kuin selittämään. Merja, miten tämän asian kanssa, että onhan tämä Tuomas nyt vähän epäilyttävä, että siis se puolustaa markkinoita, se puolustaa kapitalismia, ikään kuin se nyt kaipaisi jotain puolustamista. Se on hyvä keino erottautua mediassa. Se on tämmöistä hyvää brändin rakentamista. Siis hän onkin vain julkisuushakuinen. Niin. Mitäpä jos olisi kääntänyt tämän asian näin päin? Onks Merja, nostetaan nyt niin sanotusti kissa pöydälle. Onko media niin punavihreä kuin väitetään? Katsooko media maailmaa punavihreiden silmälasien läpi? Mä sanoisin näin, että mediassa on niin moneen lähtöön kaikkea, että tämä on niinku taas yksi näitä tämmöisiä hokemia, että media on tämmöinen monoliitti ja me yhdessä päätetään salaliitonomaisesti kaikki asiat ja kaikki tehdään niinku ja katsotaan samaan suuntaan ja ajatellaan samalla tavalla, ei näin ole. Mutta sanoisin kyllä, että varmaan nuoremmissa toimittajissa on enemmän, tässä niin kuin ehkä liittyen tähän ylipäätänsä niin kuin maailman monimutkaistumiseen ja tämmöisen poliittisen keskustelun ja virkistymiseen, niin sanoisin, että nuorempi toimittajasukupolvi radikalisoituu pikkusen ja on radikalisoitunut verrattuna meihin ehkä 80-lukulaisiin. Siis sehän on ihan selvää, että ihan varmasti toimittajista veikkaisin näin tuntemiani toimittajia ja muutenkin, niin prosentuaalisesti huomattavan suuri osa esimerkiksi äänestää vihreitä ja osa äänestää vasemmistoliittoa enemmän kuin mitä keskivertokansasta. Ja sitten on tiettyjä kokoomusta äänestäviä toimittajia, mutta sitten mä mietin taas toisaalta, että mitä sitten? Että onhan jokaisella porvarillakin oikeus alkaa toimittajaksi, jos sitä huvittaa, että eihän sitä mitenkään ole kielletty. Että eri aloille nyt on vaan niin kuin yleensä ajautuu samalla tavalla ajattelevia ihmisiä. Eihän samalla tavalla varmaan juristeista, niin kun heidän poliittinen karttansa ei ole niin kun samanlainen kuin kansan. Et näin se vaan menee. Et ei se välttämättä ole niin vaarallista. No liikkuvia. Mä ajattelen kuitenkin, että toimittajissa on aika paljon myös samaa kuin koko suomalaisessa yleisössä, että kansassa, että tämä liikkuminen, äänestämisen liikkuminen ja tavallaan tämmöinen niin kuin parhaan tarjouksen perässä pyöriminen on myös yleistynyt aika paljon ja toimittajat on siinä mukana ihan samalla tavalla kuin muutkin. Mutta kyllä mä esimerkiksi, kun mä kävelin Ylen käytävillä pressavaaliaikaan, niin mä näin siellä ihan oikeasti niin kuin Pekka Haavisto rintanappeja toimittajilla. Ja sitten mä kysyin ystävältä, joka on töissä siellä, tiedätkö teidän toimituksesta ketään, joka äänesti Niinistöä? Ja se mietti hetken ja sanoi, että no en. Että kyllä, siellä niin kuin 100% eräistäkin toimituksesta varmaan äänesti. Mitä sitten? Kai ne nyt saa vapaassa maassa äänestää, ketä niitä huvittaa. Leila. Siis mua ei yhtään hämmästytä se, että media toimii niin kuin se toimii. Siis siitähän on tehty yhtä lailla kuin monesta muustakin asiasta.
hyvin kvartaalitaloudellinen. Se pitää jatkuvasti pystyä myymään ja silloin populismi myy. Sitä on helppo lanseerata. Ja se mitä, jos kansa haluaa jotain, niin sitten arvataan mitä se haluaa ja annetaan semmoinen otsake. Kyllähän mä näen niin kuin mediassa semmoista liikehdintää, että haetaan niitä helppoja yksinkertaisia latauksia otsikotasolla, ei välttämättä sisältöä. Ei haeta semmoista holistisuutta, jossa ihmiselle selitettäisiin, miten homma oikeasti toimii, vaan halutaan päästä niin kuin napakkaasti jutun ytimeen ja huomenna jotain uutta. Tämä on vaan ne kannustimet on rakennettu sellaiseksi nykyään medialle, että se toimii tällä tavalla, mikä mun mielestä on sääli. Et yksi juttu, jota mä haluaisin subventoida, on mediaa, niin että se pääsee tekemään laatujournalismia. Ja yleensäkin laatu toimittamista, niin että se ei tarvitse murehtia joka päivä sitä, kuinka paljon voittoa se kautta.